Moikka! Mie ajattelin aloittaa ilman Roosan lupaa nyt uuden maiden, eli tiistai-maiden. Älä koske mun persetekijöistä. Ja sit Siiri ei vastaa. Elvis tukka. Elvis! Ja sit mitäs muuta? Mä en tiedä mitä meillä on päiväsuunnitelmissa vielä. Talle. Sit 7 sijoitusviikkiä. Ja sitten? Ja sit mä en tiedä. Nyt loppusuunnitelma. Joo. Roosa! Koora! Urpo! Roosa! Kutsi puppeli! Hei, BFF, niin tule tänne näin. Ei se kuule minun, no joo, mutta joka tapauksessa. Rosa! Roosa! Rosa! Rosamundo! Rosa. Iskä antoi Roosalle nimen. Roosan nimi on melkein Rosamundo. Siis mitä? Siis mun iskä antoi Roosalle melkein lempinimen. Iskä kutsuu Roosaa niinku Rosamundo. En mäkään tiedä. Rosa. Eiku ne ja nenä. No kiva. Se on kaunis. Joo. Teet sen maiden tänään muuta? Teen. Sitten tuolta jätkältä tulee myös jossain vaiheessa maiden. Käykää kattoo. Mikä kanava se on? Nea Liila. Nea väliliila. Ja sit mä teen Nea väliliila. Nää väli liila. Okei, mut joo. Mun nimi on Liila. Nea! Ja mitä kuvat? Joo, nähdään joskus 1000 vuoden päästä. Bye! Jos tykkää, painakaa peukkoa. Jos mä olen kuitilas, käykää ja sä oot niinku... Yes. Okei, elikkä. Mitä mä oon tehty? Maattuks syöty? Mä en ole hyvä. Tää päivä on ollut vähän semmonen, että me vaan maataan ja chillataan ja odotetaan. Ja kello on 2:30. Onko oikeesti? On se. On se. Mä syön yhden tätä tikkaria. Mä syösin jo. Tänne jää sätä taas sitä ihmettä. Ottakaa nyt. Napa näkyy, ihaha. Joo. Hei, jau! Hei, sinä pidä nyt jo. Joo. Mä sain äsken vaatteet puettua ja asun mun vaatteet, shortsit, toppi ja tämmönen cheek-hoppari, tämmönen. Ja ne ja vessassa. Kiva tietää. Ja tänään mä menen sit Sihorsviikkiin 7 rakentajat esteillä. Ja huomenna sitten pitää olla. koko vessassa Sitten huomenna 12 mä menen sinne töihin portille. Sieltä jälkeen mä saan jotain hyvää matskua. Mutta nähdään sitten kohtaa. Yes. Okei, elikkä. Mitä mä oon tehty? Maattuks syöty? Mä en ole hyvä. Tää päivä on ollut vähän semmonen, että me vaan maataan ja chillataan ja odotetaan. Ja kello on 2:30. Onko oikeesti? On se. On se. Mä syön yhden tätä tikkaria. Mä syösin jo. Tänne jää sätä taas sitä ihmettä. Ottakaa nyt. Napa näkyy, ihaha. Joo. Hei, jau! Hei, sinä pidä nyt jo. Joo. Moi! Mä oon kävelemässä, se jäätelöä.
47 ja Siiri on tyhjin käsin. Ja kuunnellaan One Directionin. Josta mä en nyt pidä. Mutta tää biisi on ihan okei. Ja me kävellään nyt Aamusormeessa. Tää on ihan raskasta. Kävellään kirkon ohi. Sihorsvik-alueen ohi. Ja Miten me? täältä. Siiri on ihan ulapalla taas. Ja mulla on aurinkohippu, kun mä tarvin äsken, mutta me kävellään jossain. Toi pilettää tuolla. Kiss you. Kiss my ass, baby. Ja nyt vaan kävellään täällä. Nyt me ollaan Nean kanssa kävelemässä sinne Sihorsvik-alueelle. Koska meillä on hommia siellä ja täällä on vähän piilee, mutta tulee kuitenkin kuuma, kun me jotain kantaa painavia esteitä. Ja mikäs piilee? Ja tossa välissä mä en kuvannut hirveästi, kun me ei tehty mitään. Vaan syötiin jotain ja puhuttiin jostain hevosista ja muusta. Ja kuvailen ehkä Sihorsvik siellä jossain lähellä jotain pikkupätkiä, jos ehtii. Toivottavasti ehtii, koska olisi varmaan kiva saada sieltäkin jotain matskua, mutta saatte huomenna, jos ei tänään. Ja Siiri ei tullut mukaan. Tarviiko sun kuvata niinku Siiriä voi kuvata silloin, kun sä oot portilla? Niin, me voi kuvaa jotain pikkupätkiä myös sieltä. Vaikka jotain, kun heppa hyppää estää. Mut nähdään. Nyt sä voi kuvata silloin, kun Ehkä on kohta. ja se avasi. Ja testaa esteitä. Toimii. Hyvä. Tässä hyppää ton okseriin, mikä tossa on. Ja mä hyppään sen seuraavaksi. Ja hyppää okseria. Ja pääsi sen. Tämmöset näyttää Sihorsvik-kenttä. Ja Pääsin nää kaikki esteet. jep. Mä oon hypännyt ton okserin uhkarohkeasti ja sit yliraka. Se ei ole vaan noin korkea. Kaikki nää. Joo, ja toi keltainen tuolla. Nyt me mennään kotiin kello tai 8:30. Tossa on katsomoita. Ja laamat. Ei kun alpakat. On siellä jossain vielä. Niitä tuli vielä aamu. Joo, ja siinä on yliraka. Tää on 70 senttimetriä se iso. Löydettiin. Ui, apua. Missä on semmonen pikkuinen sammakko, joka tippuu. Niin ja aika ottavat se sun kädessä vielä. Tossa. Tuu tänne. Tossa mä en hirveesti näe. Mä nostan nyt. Kato miten se pikku sammakko. Hui, älä loikkaa mun. Se loikki. Ja kello on kohta 9. Oon tää epätarkka. Siitä ei vaan paljon. Ja tässä me kävellään sitten kotiin ja me saatiin tämmöset paidat. Edessä on meidän tallin logo ja takana lukee Ei se on meidän. tallin logo. Hangon tallin logo. Ja sitten takana lukee... Siis nää on ihan vitun kummiin. Siis oikeesti. Ai, ai mitä ne on? Tää on 52. Ja wow. Mulla on M-koko. Mä en tiedä onko tää iso mulle. No hei. Mutta siinä on siis takana tallin logo. Sihors, siis 100. Tallin logo, tai epätarkkaan. Me kävelään tässä. Ja huomenna tullaan sitten en mä tiedä, ennen 8:30 takaisin alueelle aamulla. Nyt me ollaan kuvailemassa täällä pihalla Siirin ja meidän kanssa. Ja mulla on tää mun Sihorsvik paita päällä ja me mennään huomenna Sihorsvikiin. Kiss my ass, baby. Työ vanhana. Me mennään siis huomenna 8:30 Sihorsvikiin jo. Vaikka meidän ei hirveästi tarvis, mutta kun meillä on portilla, niin sit se on vähän pakko. Sitten meillä on työvuoro vasta 3. Et siinä on aikaa vielä olla siinä. Siiri kävelee ylös liukumäkeä. Joo ja
Kello on siis nyt jo 9:30. Tai vähän 15 varmaan. Ja tässä kuvaillaan ja huomenna töihin. Jep. Älä Ihanaa. ikinä kanna yhden tyypin kanssa esteitä. Nimittäin mun jalka meni siinä auki. Siinä 3 laastaria. Koska nimittäin se tuli viirti ja sitten se tuli sellainen Ja sitten siis tuli sellainen. Mä kaaduin. huomenna tulee vähän erilaisempaa. Te saatte olla mukana mun ja Neijan kanssa. Ja Siirikko siellä jossain Joo. alueella. Kyllä. Saatte olla mukana porteilla. Me ollaan portilla Neijan Minäkin kanssa. kuvaan jotain videoa. Kyllä, voi mukaan myös. Ja Kuvaan ehkä tollettia, jos se estittää. Kyllä se hyppää. ja tuolla on ilma, Se on tommoinen semikamala. Se hyppää 9-kilosaurassa. Ja nyt mä päätän Varmaan. tän pätkän tähän. Tähän. Ja se olisi niinku